Tervetuloa pienperjantai-videon pariin. Tällä kertaa maistellaan oluita, mitä voit tilata kotiisi Voltilla suoraan pienbrewpubista. Miten tämä on mahdollista? Omnipollon oluita 4 kappaletta, kaikki tilattavissa suoraan kotiisi. Missä maailmassa me elämme? Totta kai alkoholittomia herkkuja. Hype Panimolta eli Omnipollo, joka on tunnettu semmosista niinku mahdollisimman älyttömistä oluista. Et laitetaan kaikkea mahdollista, mitä vaan löytyy kauppojen ruokahyllyiltä ja työnnetään sinne bisseen ja silti saadaan sitten tehtyä hyvää. Katsotaan onnistuuko ne alkoholittomissa. Mä oon näistä yhden maistanut aikaisemmin ja puhutaan siitä kohta lisää, mutta muut on mulle uusia. Joten katsotaan mihin Omnipollo pystyy. Tölkit on ainakin kovin nättejä ja tommonen hauska teema näissä tunnistaa alkoholittomaksi, kun tietää, että tämä kukkateema on heidän se sarja. Ja nämä on kaikki 0,3%, eli lasketaan alkoholittomiksi, rajahan on 0,5%, joten jää mukavasti sen alle. Jos kuuluu tuommoista outoa taustamelua, se johtuu siitä, että tuolla on meidän panimo, ja siellä tehdään bissee, ja siellä on jäähdytin, joka purisee, joten se kuuluu ehkä tähän asiaankin, että vähän kuuluu myös siihen. Täällä on tosiaan 4 olutta, 2 näistä on humaloituja, peileilejä, ja 2 on sitten soureja. Et sourithan on helpommin ehkä kääntyy alkoholittomiksi, koska niistä kun saa semmosia hyviä mehumaisia, laittaa tarpeeksi marjaa ja hedelmää siihen, niin sittenhän se on hyvää. Kun taas humaloidut on vähän vaikeampia. Ensin meillä olisi täällä Reference Pale Ale. Eli tää on ihan maustamaton pale ale, kuivahumaloitu sitralla. Todella haalea, lähes harmaa. Et en ole kyllä tämän väristä niin kuin alkoholillista ipaa ehkä koskaan tavannut. Tämä väri on vähän off-pudding melkein. Tämä ei näytä hapettuneet, mutta tämä on niin hailakka, että tämä on vähän omituinen, sanotaanko näin. Katsotaan, miten toi makupuoli, tuoksupuoli on ensin tosin yllättävä. Todella semmonen kirpsakka. Tuoksu. Saa humalaa joo jonkun verran, mutta se on semmoinen pohja. Hyvin yllättävä, mutta hei, yksi huikka. Kaikkihan tietää jo nyt säännöt. Okei. Tää lukee Pale Ale Dry Hop with Citra. Mut mä uskoisin myös täysin, jos siinä sanottais Pale Ale Dry Hop with Lemon, koska tää on tosi tämmönen. Tää on hapan ensinnäkin, mitä toi nimi ei sano ollenkaan, että siinä olisi pitää hapan ollut tyyliä haettu. Tää ei oo mikään niinku alkoholiton ipan missään nimessä, vaan tää on ehkä kuivahumaloitu souri. Tää voi olla vähän pettymys, jos hakee semmoista Serviciumin Designated Driver -tyylistä humaloitua alkoholitonta, koska tää on selkeästi hapan ja se happamuus on paljon vahvempi makutekijä tässä kuin toi humala, mikä on sääli, koska sitra on ihanaa. Mä annan tälle arvosanaksi 6. En anna, huijasin. Mä annan 5.8/10. Vähän pliisu, ei oo sitä mitä se lupaa, mut silleen niinku ei harmita myöskään juoda, et kyllä mä niinku tätä voisin törpöllisen kumota. Seuraavaksi meillä on, mitenköhän toi laustaan? Se kirjoitetaan Aplase. Onko se a place? Vai Apples? En tiedä. Mut jompikumpi niistä pale. Passion fruit pale. Tässä on 0 vaahtoa. Vähän näkyy kuplia sen tämän tulevan. Ettei ole ihan täysin flatti. Väri on taas klassisempi oluen väri. Tää ei ole niin omituisen harmaa ja kipsakka kuin toi. Katsotaan. Tuoksus tulee vaniljaa mulle jostain syystä, vaikka tässä ei kyllä pitäisi olla vaniljaa. Tai ainakaan tossa ei lukenut. Yksi huikka. Kun on makee! Mut ei silleen maltaisen makea kuin perinteiset alkoholittomat laagerit, jotka on lähellä semmosia niinku ahistavia, vaan tässä on kyllä kiva. Tässä on pakko olla laktoosia tai vaniljaa. Katsotaan hetki pieni.
vaniljaa, kyllä, ilman kos. Mutta se on hyvä, se tekee tähän tosi kivan. Älkää taaskaan kuvitelko pale ale, vaikka tossa tulee passion fruit pale ale, kuvitelkaa ennemminkin semmonen... Oh, siis joo, souri, mutta semmonen todella makea souri. Siis jos luulet passion fruit pale ale, niin ei, se ei kyllä kuvaa tätä olutta ollenkaan. Se passion fruit tuo siihen tosi kivan passion hedelmä suomeksi. Tosi kivaan kyllä semmoisen kirpsakkuun, joka sopii tähän. Humalointia mä en löydä tästä sit pale ale puolesta, mutta tää vanilja. Ja mistä toi makeus tulee? Tää on tämmönen jälkkäri. Tää on jälkkäri, tosi yllättävä, nimi taas huijaa. Makua on hemmetisti. Ja kun se ei ole semmoista laktoosin makeutta, niin se on kivaa makeutta. Tää vanilja toimii tosi hienosti, mutta on aika vahva kyllä. Suosittelen, arvosana 7.6/10. Ihan eri tuote, vaikka molemmat oli niinku peileilei, mut kumpikaan ei ollut lähdekkä peileilei. Sitten mennäänkin tänne hapan oluiden maailmaan. Tosin, nyt kun mä katon tätä, niin näissäkin lukee pale ale. Eli nämä on kaikki siis pale alejä, mutta okei, katsotaas nyt vähän tarkemmin sitten, että miltä nämä, mitä nämä on olevinaan. Koska todella yllättävä sanoa näitä pale aleiksi, ja nämä nyt varmaan on vielä kauempana siitä totuudesta. Tässä vaiheessa, kun lähdetään näiden fruited-herkkujen pariin, niin ensi tiistaina, kansi on nopea, ensi tiistain meillä on Bönthö, Teemu Lahtinen tulee pitää tastingia, ottaa mukaan vieraaksi kanavan panimon Jukka Karlstedin. Käydään läpi Gose-oluen historiaa, eli tämmönen hieman suolalla maustettu hapanolut. Viisi olutta juodaan siinä, jutellaan vähän Gosen historiasta ja mitä se on nykyään ja mitä on Gose, onko se lähtenyt, muuttunut paljon alkuajoista. Siellä on benchmarkkioluena löytyy kanavan panimon maustamaton Gose. Sitä saa kiskoa kunnolla, sitä verrataan sitten niinku muihin oluisiin ja muut on sitten tämmösiä trendihypepanimoiden, kaikkein mahdollisimman erikoisia ja vahvoja ja on mietoja ja löytyy kyllä niinku joka juojalle jotain. Kannattaa tulla. Liput tuli just pyyntiin, nyt on kolmasosa meni niistä heti, että katsi klikkailee liput ostoskoriin, niin saa ensi viikon tiistalle jotain ihanaa tekemistä. Se on täällä meidän alakerrassa Kadlerissa. Täällä on mukava tunnelma ja paljon välimatkaa naapuriin, niin ei ahista. Seuraavana Nypon soppa, ja tää on nyt se, minkä mä oon juonut aikaisemminkin. Ja pakko nyt testata, että onko mun muistot oikeassa. Onko ne? Tavallaan. Tän oluen kanssa mun ensimmäistä oli jännä, koska mä vaan katsoin, että tää on joku Nypon soppa. Ja sitten tää lukee, että pale ale brewed with rose hip. Mä en silleen, että mulla ei mitään hajua, mikä se on. Ja jos mä maistan jotain, ellei se ole joku vadelma tai mustikka, niin sitten mä maistan sitä, mä olen, että okei, ja sit mä tarkistan sen, ja sit mä ehkä löydän sen maun sieltä. Tän kanssa kävi silleen, että mä maistan, että mä olin silleen heti, että rusumari. Ihan saman tien, koska siis mä oon varmaan viimeksi ala-asteen joskus yli parikymmentä vuotta sitten, jumala, syönyt ruusunmarja keittoa. Tää maistui aivan tismalleen siltä ja tuli vaan semmonen flashback heti mieleen, niin kuin niin iloinen semmonen lämmin tuulahdus. Mut nyt mä en ehkä nää on jotenkin kontaminoitunut mun suun, koska mä en nyt saa ihan sitä samaa semmoista niin vahvaa makua tästä irti, mutta kyllä tämän silti ruusunmarjaksi tunnistaa ehdottomasti. Ja tää on siis, tää on mulle jotenkin 20 plus vuoden takaa ruusunmarja hiipii mun muistoista ja lämmittää sydäntä. Tää suosittelen ehdottomasti kokeilemaan tätä, tykkäsit tai et ruusunmarjasta tai olet niin kuin minä, etkä olisi syönyt sitä ikuisuuksiin. Tälle arvosanaksi semmoinen 7.9. Tää on hemmetin hyvää. Jälleen kerran pale ale. Tässä ei mitään pale ale. En saa humalaa, mä saan vaan sitä ruusunmarjaa. Mut yllättävän silleen paksu runko tässä tuntuu olevan. Tää ei ole mikään ohkanen, koska alkoholit on yleensä on tosi ohkanen ja ymmärtää kyllä. Mutta näissä on tehty moniulotteinen mallas runko. En keksi muuta, miten se on tehty. Jotenkin ne osaa tän. Tässä myös kerrotaan, koska nämä on alkoholittomia, näiden makrot
Ja tässä on 15 grammaa hiilihydraattia per 100 millilitraa, joka on niin sanotusti hemmetin paljon. Että se niinku makeus ei vaan tunnu makealta, vaan siinä oikeasti on makeutta. Edellisessä oli 4,6 grammaa. Tässä ekas oli yllättävän paljon 7,8. Ja sitten meidän vikassa 14,8. Eli nämä soppa-oluet näköjään on aika sokerisia pommeja. En suosittele siis vettä korvaamaan, mutta nautintojuomina ehkä kuitenkin. Tätä mä en ole maistanut ja tää mua on kiinnostanut, mutta mä en ole vaan saanut aikaiseksi. Eli blåbärsoppa. Ja blåbärihän on mustikka, sen mä tiedän. Väristäkin huomaa. Mun piti eka juoda nää sokkona, mutta sitten mä tajuin se, että miten mä voisin miettiä, mikä näistä on mustikkaolut, jotenka en juo näitä sokkona. Tää on pale ale brewed with blueberries and vanilla. Eli lupaavaa mulle. Mustikka, kun se tulee hyvin ihanaa, vanilja toimii mulle aina. Ja nämä edelliset on ollut myös hyvin lupaavia, joten testataan. Tuoksua en kyllä keksisi. Joo, okei. Hento mustikka. Ja tosi kiva mustikka, semmonen aito metsämustikka, eikä semmonen pensasmustikka. Mut vaniljaa ei kyllä tuoksisi yhtään läpi toisin kuin tässä passion fruitissa, missä ei sanottu, että siinä on vaniljaa, mutta yks suikka! Eka mä olisin, että ei tossa makua ollenkaan, mutta sit se hyökkäs. Joo. Tästä kyllä tulee vähän mieleen Valion mustikkakeitto. Silleen niinku ilman niitä sattumia ja lirumpi versio. Tässä ei ole vanilja niin suuressa pääosassa, mutta se kyllä niinku tuo siihen pyöreyttä ja makeutta silleen, että tää on tosi makea, mutta tää on semmonen superintensiivinen niinku vaikka tää passion hedelmä. Miksiköhän tän nimi ei ollut Passion Fruit Soppa, koska sit se olisi tavallaan samaa sarjaa näiden kanssa. Tosi yllättävää. Tää on tosi hyvä, onko se niin hyvä kuin Nypon soppa? Tästä puuttuu semmonen nostalgia, koska mustikka nyt on arjessa mukana. Tässä vaiheessa voit pausittaa tätä videoa, käydä ostaa ne liput sinne tastingin tiistaille, koska mun pitää vähän aikaa miettiä tässä. Ja pausittaminen auttaa siihen miettimiseen. Linkki on descriptionissa. Teemu haluaa nähdä teet kaikki siellä. Ja Jukka on Päijät-Hämeen top 5 mukavimpia miehiä. Kansi käydä tutustumassa. Blåbärssoppa jää vähän silleen pliisuks, kun vertaa miten intensiivisiä nämä muut on. Ehkä se on se syy, miksi tää saa 7,5. Et kyllä Nypon-soppa voitti. Se on vaan kuningas. Ihan vaan nostalgia. Suosittelen ehdottomasti testaa, mutta kaikki nämä kyllä oli silleen hyviä. Reference Pale, missä ei ollut muuta tosiaan kuin sitra kuivahumaloitu, niin se jäi vähän pliisuksi valitettavasti. Mutta nämä kolme muuta on kyllä erittäin jees. Tosiaan, nämä kaikki on saatavilla Voltista. Eli ei tarvi nostaa pyllyä kotisohvat ollenkaan, kun lataatte vaan appin, ihan kun teille vielä olisi sitä, kyllä mä teidät tunnen. Ja sinne vaan kuule toimitukseen jokaista 6 kappaletta, niin on viikonloppu taattu. Eikä tule ees krapulaa. Paitsi toi sokerin määrä voi vähän tuoda jonkunlaisen krapulan, mutta se on vähän erilainen. Tässä ei nyt tällä kertaa sen kummempaa. Tältä maistuu hype alkoholiton omituisuusolut. Me nähdään taas ensi viikolla, jotenka heippa!